Mulla on nyt muutaman kuukauden ollut testissä tämmönen meidän Jordani Goldin Last Iconic ripsiväri ja tykkään tosi paljon. Tää on tämmönen pidentävä, tuuheuttava ja kaareuttava ripsiväri. Ja mun omat ripset on niin tosi lyhkäiset ja hentoset, että tykkään tästä ripsiväristä senkin takia, että tässä on tämmönen hyvin perinteinen tää itse harjasosa, eli tommonen vähän niin kuin pörhelö, ettei mikään erikoisharja. Ja tämä on hybridikoostumus, sisältää öljyjä, oikein ravitsevia ja vitamiineja, jotka taas hoitaa ripsiä. Silikooniharjakset ulottuu ihan jokaiseen ripseen ja sitähän nyt halutaan silloin, kun on tällaiset nössöripset niin kuin mulla. Tämä tuo upeata tuuheuttavuutta, pituutta ja kaarevuutta ripsiin. Syvä musta pigmentti on tässä ja se lisää sitä silmien intensiivisyyttä ja sopii myös herkille silmille. Hajusteeton, ei tahraa, ei varise, ei paakkuunnu. Ja levitetään ripsiväriä ripsien tyvestä latvaan sahavalla liikkeellä pidentämään ja tuomaan kaarevuutta. Lisää tarkkuutta käyttämällä harjan kruunukärkeä pieniin sisäripsiin, ulkokulmaripsiin ja alaripsiin. Ja tällä kruunukärjellä voidaan myös nostaa ripsiä ylöspäin ja lisätä ripsiväriä. Lisää 2-3 kerrosta luonnolliseen päivälukkiin tai jopa 8 kerrosta dramaattiseen iltaluukkiin. Ja niin kuin näkyy, niin tässä mulla menee jo 3. kerta. Ja tolleen painamalla silmiä harjaa vasten, niin ne lähtee sitten kääntymään ne ripset kauniisti. Mulla muuten tahtoo sojottaa vaan suoraan eteenpäin. Mutta tää on tosiaan tällä hetkellä ylivoimaisesti mun suosikkiripsiväri Oriflamella ja suosittelen tosi lämpimästi.